No niin, nyt ollaan Pemarin teippien kimpussa ja ihan hyvältä näyttää. Tuossa otin oikeasta kyljestä äsken tuo teipi pois noista ovista ja seuraavaksi tuo, jaa, tonne jäi perkulle vielä. Tonne jäi vielä tonne kahvaan. Taikka kahvan taakse, täytyy ne sieltä vielä nyhtää irti ja sitten tuo seuraavalta puolelta kylje puhtaaksi. Katselin, tuossa on toisessa umpiossakin, en tiedä, onko sitten päässyt kosteutta vähän. Näkyy vähän tämmöistä vesihöyryä. Katsotaan, joutuuko sitä vähän fiksailemaan jossakin kohtaa, mutta nyt jatketaan sitten tämän vasemman puolen ovista. Noin, nyt on tuo reuna tosta saatu hyvä alku tuolta lipan takaa. Kaikki irti tosta oven reunasta. Tuon alareunan mä vien jätän, se lähtee sieltä sitten muuten vetämällä, mutta nyt voi lyödä oven kiinni ja tosta lähtee lämmittämään ja samalla vetämään sitä irti pikkuhiljaa. Se lähtee kyllä hyvin. Ei se tarvitse edes kovin paljon tuota lämpöä. Sen verran, että se hiukan pehmenee toi kalvo, et muutenhan se on tuommoista aika tuommoista niinku kovaa jopa muovia toi kalvo, tuommoista jäykkää. Sillä sen verran lämmittää, se hiukan löystyy siitä, niin sen jälkeen hyvä tulee. Eipä mitään, jatketaan hommia.
Niin siitä nyt näkee, että millai se tosiaan lähtee siitä irtoamaan. Hyvin lähtee, aikaa se vähän ottaa, mutta eipä oikeastaan muuta. Siellä on hyvä kuntoinen maalipinta alla, sitä täytyy sitten vielä pestä kunnolla kaikki liimajämä pois ja pistää vielä vahat siihen päälle sitten sen jälkeen, niin saa siitä oikein vielä näti. Mutta joo, eipä mitään. Jatketaan tohottamista ja nyppimistä. No niin, nyt on jo hyvällä mallilla. Nyt ei puutu enääkö tuo konepelti. Tältäkin puolen on nyt on tuo lokasuojakin jo otettu ja molemmat ovet. Ja konepelti nyt enää puuttuu, mutta tämä on jännä tämä väri. Se on toiselta puolelta niin kuin valon puolelta. Se on tumman sininen ja täältä se on lähestulkoon musta tältä varjon puolelta näyttää. Mutta siitä saa kyllä nätin sitä. Pistäkähän kommenttia muuten, jos jollakin on hyviä ehdotuksia pesuaineeksi ja vahaksi, mikä tuohon kannattaa pistää pintaan. Niin vinkkejä otetaan vastaan. Tuokin muuten selvisi nyt jo toi umpion kosteushomma, eli tuolla näkyy. Tuolla on tommonen halkema, mistä pääsee kosteus tonne väliin. Täytyy katsoa, että olisiko se jollain lailla korjattavissa, jos sinne vaikka pikaliimaa ujuttaisi tonne väliin, ottaisi umpion irti ja katsoisi saada sen ensin kuivaksi ja sen jälkeen paikkaisi, saa nähdä. En tiedä, onko tässä sama homma kuin siinä mun seiskassa oli, että umpion irrotus on melkoinen projekti, että pitää purkaa koko etupää melkein puskuria myöten, että saa umpion irti, mutta saa nähdä. En tiedä, uskaltaisiko alkaa tuota konepeltiä vielä nyppiä. Olisi sitten olisi kaikki tehtynä, kun saisi sen vielä siitä irti, mutta saa nähdä. Otin tuon paamunkin tähän kaveriksi tähän työmaalle, mutta sille pitäisi vaan heittää palloa koko ajan. Ei sitten oikein hirveästi ole apua näissä hommissa. Tota se jaksaisi tehdä päivästä toiseen vuorokauden ympäri. Pienessä tulee sekin tyytyväiseksi. Joo, kyllä mä taidan nyt lähteä koittamaan vielä tuota konepeltiä, niin saisi nyt kaikki kuntoon sitten yhdellä kertaa. Jes, jatketaan.
se lähti kuitenkin ihan hyvin tuosta konepellistäkin. Tuossa oli ainoastaan yksi pieni alue tässä, oikeastaan tässä pesurin takana ja tuossa vieressä, niin missä joutui vähän nysväämään, mutta muuten, niin muuten se lähti kyllä nätisti. Nyt on sitten teipit kaikki pois pemarista, että seuraavaksi sitten vaan pesu ja vahaus. Tässä kaikki nuo liimajämmät pois siitä, niin saa sitten nätin näköisen. Jos vaan jollakin tosiaan on ajatusta, että millä kannattaa pestä ja millä vahata, niin pistäkää ehdotuksia, että mitkä tuotteet olisi hyviä siihen hommaan. Seuraavaksi kerätään nämä kaikki kalvorämmäleet täältä maasta pois, että siinä olisi vähän seuraavaa projektia. Tuo on tosiaan, oli vähän ikävä yllätys tuo umpiohomma, että se on päästänyt kosteutta sisään, mutta ei auta, sekin täytyy sitten katsoa vaan kuntoon. Ja katsotaan, saako se ensin itse korjattua vai pitääkö se vaihtaa ihan uuteen, mutta toivottavasti ei. Voisin kuvitella, että ne on aika tyyriitä ostaa kyllä nuo umpiot. Mutta ei kai siinä, teipit on vihdoin pois. Jes. Jatketaan ensi videolla jostain muusta.